Kysyisin neuvoja, että miten ton nettikiusaamisen saisi kokonaan loppumaan. Ei tota pitemmän päälle jaksa tämmöstä paskan jauhantaa. Jos jonkun mielestä se on muka kritiikkiä, niin se ei ole kritiikkiä, vaan se on täyttä paskaa. Niin kun, mitäs kuulostaa, jos sinulle tulisi samanlaista kohtaloa? Ei varmaan tuntuisi yhtään mukavalta, varmasti tulisi paskat housuun. Ja kiusaaminen on aina ollut perseestä. Ei pitäisi koskaan olla mitään kiusaamista. Ketään ei pidä kiusaa ees. Ei ees netissä, eikä missään muussakaan muodossa. Meikäläinen on rekisteröitynyt nyt tuonne Twitchiin. Nyt kuulo tarkkana, kuuntelet mitä meikäläinen tässä sanoo, ettei mene ihan harakoille. Tämä toista kertaa minä en tätä sitten sano. Eli olen sellaisella käyttäjällä Twitchissä kuin 2234892. Mä löysin itselleni tabletin suojakuoret, muoviset. Ei tarvi ainakaan niitä tietynlaisia kukkakuviolisia suojakuoria, käytetään näitä nyt sitten, niin ihan jees menee tabletti, mutta parempi tabletti kyllä saisi olla. Muisti on täynnä aivan niin saatanasti. Ja sillähän ei mitään pelejä sitten pelata sillä tabletilla. Niin sitten se peli tökkii sillä, kun sä pelat, se ukko menee sillä tälläin. Niin kuin robottimaisesti se ukko menee tälläin robottimaisesti. Pelaan nyt tällaista peliä, jos se tökkii tällä, kun mä itse tässä demoon teille se, että mä olen kuin robotti tai sitten olen kuin suolapatsas. Ja taas liikkuu vähän matkaa, taas on kuin suolapatsas. Taas se lähtee liikkuun hetken perään kuin sillain. Niin tiedätte tunteen, kun te pelaatte, kun se tökkii niin saatanasti. Ei semmoista pelaamista kukaan kestä. Tämmösen mä hain tossa justiin, ja tää muoto ei vastaa meikäläisen tyyliä, kun se täytyy olla heavy, kun se täytyy olla heavy, ei ihan pellekengät, mutta vähän sinne suuntaan. Jos mä käytän kenkiä, ne pitää olla rock, niin kuin semmoista niin kuin musiikki, heavy tyyliä, meikäläinen yleensä käyttää niin kuin vähän niin kuin speedi ja saku. Ja jos mä käyn ulkona pikkusen ulkona kävelemässä, niin mä voin niitä silloin käyttää, mutta niitä ei voi muuten en käytä. Ai juman kautta, kun sukat lähtee jalasta, kun olisi tollaset. Meikäläinen vaan on tietynlainen, niin kuin vähän niin kuin Lind Eastwood pukeutuu. Niihin lännen kuteisia, sitten niillä on kengissä ne kannustimet ja nääkin otetaan jossakin vaiheessa käyttöön nämä joululahjat, mitkä tuli, että nääkin on upean näköiset. Ja nyt mä näytän ne kengät, miten nää on niin häpäissyt. Nää niinku hävettää. Here I come, siinä on maailman paskimmat kengät, mitä mä ikinä tiedän. Ei pitäis olla tällaisia. Dosentti käyttöön. Tiistai täältä luikautetaan naamariin. Mörrelin kalanmaksaöljytabletit. 150 kapselia ja 2 vedetään päivässä naamariin, niin montako päivänä tästä vedetään naamariin? Saatte laskea ihan itse. Ei se taitu meikäläisenä se laskutaito. Ei taitu, niin ei taitu. Vuonna 2005, vuonna 2008, vuonna 2018 alkoi enemmän kiinnostaan videoiden tekeminen YouTubeen. Ja nyt tämä videoteko on alkanut olla osa meikäläistä nykyään sitten. Mä yritin tehdä niitä metallihommia, jotka kiinnostaa, mutta sit kun mä huomasin sen, että meikäläinen ei kehity siinä yhtään, en tiedä mistä se johtuu. Jos et sä heti kehity, niin sun ei kannata jatkaa sitä, vaikka sä kuinka yrittäisit sitä ja tykkäät siitä hommasta. Turha sitä yrittää mitään harjoitella, kun ei tule, vaikka harjoittelu tekee mestarin, mutta ei ainakaan meikäläisestä tee. Ainakin, missä ei voi mennä vikaan, kun tekee videoita, niin siinä ei voi mennä yhtään mitään vikaan. Ulkoileen! Mutta se on niin monta rautaa tulessa. On videot, on pelipuoli ja sitten valokuvat. Mutta ne ei työllistä, kun joku sanoo, mene töihin! Heikki Sirvennoinen ja Heikki Vihiselle. Oikein hyvää nippareita Kummerin porukoille. Scott Kelly on mies, joka muutti digitaalisen pimiön käsitteen ikiajoiksi. Näin. Tämmönen digitaalinen kirja. En tiedä, miten se unikki on niin levotonta untakin siinä. Että siinä unessa meikäläinen puhuin jostain hammasharjasta unessa. Mä näin selvästi, että oli joku uusi hammasharja käytössä ja sitten mä mukaan sitä
Sitten se oli semmoinen joku ihmeellinen tavallinen hammasharja, joka oli mukaan. Sitten yhtäkkiä se muka toimikin sähköllä vähän jotenkin jännästi. Ja sitten mä sitä käytin siinä, vaikka mä olin unessa pessyt jo hampaani. Tää juusto puuro suukeltaan. Maistuis varmaan sullekin. Mistä saatais sulle juustopuuroa? Rokkais varmaan sullekin naamariin tää sapuska täältä. Tuosta luistelusta ja tällä hetkellä meikäläisellä ei ole luistimia. Ei pääse luisteleen, kun ei ole luistimia. Mene luistele, avataas tämmönen paketti ensiksi. No se on, kun ihmettelee, mikä tässä äänessä on, niin mä syön purkkaa samalla, mutta... No just! Ai. No just! No just! Onks tää nyt hetkinen? Onks tää just semmonen, mitä mä aattelen? No onhan tämä. Onks tämä kahvimylly? Vähän siikasin jo uutisiakin, että mitä uutisia on, mutta ei siellä oikein mitään. Kun meillä on tää vakava tilanne. Ja sit siellä puhutaan jostain saatanan sinkku... että tällaiset IT:n jokut sinkkunaiset julki, sit oli sinkkumehet julki. Mitä helvettiä me niillä uutisilla tehdään? Mä kysyn vaan, kun meillä on vakavampiakin asioita nyt tämä tietty aihe on nyt vakava, enkä sano nimeä, mutta tämä on vakava aihe nytten. Eikä meidän pidä keskittyä mihinkä saatanan sinkkunaisiin tai sinkkumiehiin, ei ketään kiinnosta. Se on ihan perseestä. THL se, niin kuin se nyt suosittelee, mutta mä en tiedä, noudattaako ihmiset sitä. Se pitää pakottaa ennen kuin se homma toimii. Kun jos me vaan suositellaan jotain, että voiko tehdä, että 2021 in the 20 day. Perkele, kun kaikki kaatuu päälle, saatana. Minulta lähti nettiyhteys katkeesi. Ei internetyhteyttä. Olen netitön ihminen. Joka piti sanoa, mä heräsin just tuohon, kun naapuri rupesi tekemään remonttia, niin ei antanut työttömän nukkua oikein kunnolla. Toi työtön saa nukkua tarpeeksi. Mä en olisi nukkunut kuin 9 asti, mutta väsyttää, kun kesken unia ruvetaan porailemaan, kun täällä työtön nukkuu, niin se vähän sen pikkusen ottaa ärsyttää, jos pitää sanoa, give me your break. Toivottavasti kesään mennessä taisi vähän rauhoittunut tämä tilanne. Niin mä pääsisin tarjoamaan kahvia VT-llekin kahvia ja voitais istua alas juomaan kahvia yhdessä ja vähän heittää kuulumisia ja sit se vois vaikka videollakin kuulumisia, mitä sitä kuuluu nykyään sitten, niin sais videollakin, mutta kun tää tilanne ei nyt salli sitä. Musta ei ole timpuriksi, mutta kyllä musta on sellaiseksi, että kyllä mä nyt pystyn yhden veitsen korjaamaan. Tää on hyvä juustoveitsi, mutta tohon mä tekasen vaan tommosen, otan puun, sit mä ajan siihen semmosen kolon puuhun, ja upotan tän puun sisään ja liimaan sen puuhun, ja teen sen kahvan sitten vuolen puukolla, tai vuolen sen kahvan sitten siitä. Niin sit me saadaan uusi kahva tälle veitselle. Taas kuulostaa niinku sikaa tapettas, toi ääni kuuluu. Toi ääni on semmonen, kun kuulostaa, kun tekee tietyllä lailla ton äänen, niin se kuulostaa, kun sikaa tapettas. Et video tulee oi, kun se saatana! Rrkkeleessä alko kuseen! Perkele tätä pannua, saatana! Tämäkin vielä tässä, että pannu rupee vittuileen, saatana! Meikäläinen vähän tossa aamulla vähän pelailikin tossa taas eteenpäin, pääsin aika pitkälle tässä. No niin, moista vaan. Tässä on Suomen maaksta taas. En tiedä, kuka hirviö se tuolla kattelee. Lidlissä, nyt kun näitä oli tarjolla, näitä onnenkeksejä. Mitä sieltä onnenkeksistä tuli? Ensimmäisestä keksistä tuli, ja tää mun mielestä pitää paikkansa. Tää pitää paikkansa ihan just. Don't work too hard. Don't, älä too hard, älä tee liikaa, älä tee työtä liian raskaasti tai jotain. Mene töihin, ja sitten tämä vastaa tähän, että don't work too hard, älä tee liian raskaasti töitä tai jotain sinne päin. Ketään ei kiinnosta, mutta ei se meikään sitä haittaa, jos ei kiinnosta, niin ei kiinnosta, sille ei voi mitään. Se on
Viikko on sitten vaan kaikille. Oikein mukavaa tammikuun viimeistä viikkoa kaikille.